Tervehdys! Kevät etenee kuin venäläinen hyökkäyssota. Yksi askel eteen ja 8 askelta taakse. Nyt kun Venäjän asevoimien komentaja Valeri Gerasimov kävi hänkin Ukrainassa ottamassa vähän lukua, tuli mieleen eräs toinen Gerasimov, nimittäin Mihail Gorbatšovin mediapäällikkö Gennadi Gerasimov. Vuonna 1987 tältä Gerasimovilta kysyttiin Tšekeissä, mitä eroa on Prahan keväällä ja perestroikalla, johon Gerasimov nokkelasti vastasi, että 18 vuotta. Oi niitä aikoja. No, Moskovan kevät ei taida ehtiä voiton päiväksi, jota kaiketi Venäjällä yritetään viettää maanantaina, vaikka mitään voittoa ei toki ole näköpiirissäkään, ellei sitä Kremliä hallitseva rusismi sattuisi kaatumaan siihen mennessä. Sen sijaan Venäjän kampanja Suomen ja Ruotsin saamiseksi Naton jäseneksi, sehän etenee vallan mallikkaasti. Nimittäin ehkä jo ensi viikolla kumpainenkin maa ilmaisee jonkunlaisen halukkuutensa liittyä Pohjois-Atlantin puolustusliittoon. Jää nähtäväksi. Meitä on varoitettu tässä nyt kaiken maailman hybridi-iskuista. Venäjällä suositussa Telegram-viestipalvelussa levisikin jo alkuviikosta video, jossa väitettiin, että Suomi siirtää rautateitse panssarivaunuja itärajalle. No, tarkkaavainen katsoja tietysti huomasi, että siinä ne junanvaunut tosiaan viilettävät Tampelan aluetta Näsijärven kupeessa ohi Tampereen ja vilahti siellä Näsin neulakin, ja ne olivat matkalla länteen. Ja kuinka ollakaan Niinisalossa alkoi Arrow 22 -harjoitus, jossa myös panssariprikaati oli mukana. Nyt kun kuntien lakkolaiset osoittavat mieltään täällä pääkaupungissa, meiltä kysytään, onko yksikään lakko ollut media pääkirjoittajien mielestä koskaan oikeaan aikaan. No, se on tietysti todettava, että ainakin koululaisilta on tullut solidaarisuutta opettajalakolle ja tukilakkoa on pystytetty ihan mielellään. Mutta siihen varsinaiseen kysymykseen, kyllä vuosien 1902-1904 kutsuntalakko, se oli pääkirjoituksessakin ihan suosittu. Kevät tulee ja myös lehtipuhaltimet ovat ilmestyneet koloistaan jalkakäytäville. Nyt on syytä muistuttaa, että lehtipuhallin ei ole oikea väline sen hiekan poistamiseen. Siihen tarvitaan tietysti hiekkapuhallin. Pysykää turvassa.